No niin. Enna ja isi tekee vesiastia-testi. Mikä noista 3 lasista, mihin mahtuu eniten vettä? Sä luulet, että siihen mahtuu. No testataan. Laita se sinne isoon kulhoon. Isi kaataa sen täyteen vettä. No. Sitten ota toinen niistä laseista. Minkä sä luulet, että mikä on seuraavaksi suurin? Se. No niin, kokeilepa. Kaada siitä pitkästä lasista siihen toiseen lasiin. Se onkin vaikea. Oota, nosta se ensin. Nosta ensin. No niin, nyt menee, hyvin menee. Tuliko täyttä? Tuliko täyttä? Tuliko? Kumpi niistä oli iso? Kumpaan mahtui enemmän vettä? Kumpaan? Niin. Siihen jäi vielä tyhjää tilaa. Niin tiedetään, että tämä ainakin oli sitä pienempi. Mutta laitapa se vielä, laita se lasi ensin tonne sinne pohjalle, niin kaadetaan se täyteen vettä. Varovasti laita sinne. Kaadetaan se täyteen. Noin. Ja sitten yrität kaataa siitä tähän lasiin. Isi voi pitää. Katsotaan kumpi niistä. Tuliko täyteen? Kumpi oli isompi? Tänne. Ei, kato, tänne jäi vielä tyhjää tilaa. Ja sen päälle. Jos nyt kaataisin tästä kaikki vedet tohon, niin tulisiko tämä täyttä? Niin isikin luulee. Se tuli täyteen. Jos siitä kaataa tänne, niin tähän jäi tyhjä. Voidaan kokeilla se vielä. Oota hetki, laitat. Eikö voi? Kokeilla niin päin. No niin, kokeillaan vielä niin. Laitetaan se, pitää sitä siellä alhaalla. Noin, laitetaan se ihan täyteen. Odota, odota, odota. Odota, älä vielä kaada. Ja iso pulho ei vieläkään ole täynnä. Oho, se oli kyllä kaikkein suurin.